Missä se vaihto? Noi, no niin, nyt se on hyvä. Mä nähdään varmaan, miten mä oon tää 1.1. Tää ei oo niin nopeeta striimiä, mä oon parempi pelaa no joo, DPX:llä. Ei tässä muuta sen loppua, kunhan sä jaksat siihen asti, niin kaikki on ok. Tai ei, mä en tuu jaksa siihen asti. Siitä on ollut monta taukoa. Ja syttä. Tänään on periaatteessa niinku taukoja, näin ei laskella.
silmät väsyä. Tää on melkein 8 minuuttia vissiin. Mä olin 7, mä en muista. No aika hyvä skoro.